Tuukka tulee ihan kohta, jos sä haluat treenata sen kanssa. Ei. Kyllä mä omaan personal trainerini luotan. Siitähän mä oon maksanutkin. No sit sun pitää ainakin harjoitella oikein. Tässä liikkeessä sä eristät hauislihaksen. Jaa, hyvä. Just tällaista opastusta mä oon toivonutkin saavani. Rahoilla vastinetta vai? Nimenomaan. Pikkulinnut visersikin, että sulla on nykyään enemmänkin millä mällätä. No, ärsyttääkö se sua? Ei. Katos, mä tiedän, että sä pelaat kaikki rahas kuitenkin ensimmäisellä kasinolla. Niin, siinä saisikin pelata aika pitkän tovin. Toisin kuin sinä, joka törsisit koko omaisuudessa yhdessä hujauksessa. Eikö sulla mennyt se luksusasuntokin siinä pyramidihuijauksessa? Mua sentään huijattiin. Mä en huijannut itse. Ja mäkö mukaan huijasin? Kuolevalta naiselta kokoisen omaisuuden. Aika ala-arvoista jopa sulta. Mä en tiennyt Elsan omaisuudesta yhtään mitään. Rahalla ei ollut osa-aika-arpaa meidän välisessä ystävyydessä. Ai säkö osaat olla hyvä ystävä? No, ainakin sinun verrattuna. Hyvät ihmiset teillä naisia ja lapsia. Jätä mun menneisyys pois tästä. Tai mitä? Tai saat tuntea sen nauhissa. Turha huota. Sähän hakkaat vaan avuttomia. Mä en oo lyönyt ketään. Taisit lyödä sitä Elsaakin, kun sä säkät jättämään sulle perillinen. Mitä täällä tapahtuu? Päästikää irti! Molemmat! Tää hullu löi mua! Ossi! Me ulos! Heti! Me kuule opettelee vähän asiakaspalveluus. Ismo, rauhoitu! Te olisit kuullut, mitä tuo Öykkäri sanoi mulle. No sano mitä sanot, ei oo silti mikään nyrkkeilysali. Sä et oo enää tervetullut tänne. Saanko mä nyt jonkun porttihielo vai? Meillä asiakkaiden ja henkilökunnan turvallisuus on ykkösasia. Ja mekö on joku uhka turvallisuudelle täällä, hä? Ossihan se al... Hei! Mä joudun nyt pyytää sua poistua. En mä ois tänne jäänytkään mistään hinnasta.